No niin, Wreckfest 2 julkaistiin tämmönen kehitysversio. Katsotaan vähän mitä me saatiin siitä. Me saatiin 4 autoa siinä. Roadslayeri, oliko tämä joku Pontiac, sitten on Mustakanki, Roketti, Amerikka 1 on etuvetoinen, en muista mikä tuo näyttää vähän Nissanilta, ja sitten Golfi, kaas etuvetoinen. Sitten saatiin, no tuo testirata on vähän sama kuin Request 1, mutta se on tuonne valkopohjainen. Sitten 2 uutta rataa tommosia Scrapyardilla. Sitten tietenkin Speedway ja ovaali, derby-rata ja tuommoinen 8. Ja sitten Savolax Sandpitissä löytyy 2, eli ajetaan niin kuin myötä ja vastakarvaa. Siinäpä ne radat. Asetukset löytyy. Uutena kivana on toi näppäimetten bindings-kohta, tuo viimeinen kohta, eli sitten pystyy vaan laittaa niin tuonne menulle, fotomodeille ja sitten tulee kun ajetaan. Ja tästäpä mennään sitten Scrapyardin tätä uutta rataa, joka on vähän niin kuin 8. Olette varmaan nähnyt, kun mä oon tätä peliä jo pelannut tuonne YouTubeen, mutta tässä nyt halusin kokeilla, miten tämmönen free view, eli vapaa katselukulma, niin siinä on kuitenkin lukittu tuohon autoon, mikä on tuo kamera valittu. Eli nyt mä ajan tuolla Mustangilla menemään, ja se ei kovin kauas anna mennä tuolla vapaalla kulmalla. Sitten mennään jo Pontiacilla, tää on se toinen uusi rata. Tää on kyllä aika makeeta. Tän tyyppisiä saisi tuon riittävä pituus. Tässä on tämmönen 2 mutka. Ja sitten noita auton renkaita, niitä on aika kiitettävästi. Tossa on kohta tulee hauska kohta tuonne vasemmalle. No, Pääsiäissaaren autot tuossa noin 3 pystyssä. Ai niin, mitä sillä nyt Pääsiäissaaren auto kohdaksi tuota kohtaa. Siinä oli tiukka mutka. Vähän vastaheitto ja päästään tuolle loppusuoraan. Tällä kaiteen kohdalla on tuo maali. Tää on tommonen kärrätti lukee, eikö sä näyt sitä? Siinä on näyttämään ruutuliittosysteemi. Joo, tää on aika hyvä. En tässä kovin vauhtiin pääse, mutta no sitten on tää Savolax Sandpitsi. Tätä ajetaan näköjään nyt vastakarvaan ja sitten silloin näitä uusia autoja, no etuvetosia. Tossa vähän taivasta katsottiin, kun siinä ei tuo freeview, niin se ei anna mennä ton ylemmäksi. Se olisi ehkä leikonnut tuon harjanteen niin kuin läpi, niin päätin sitten nostaa kuvakulmaa tulee vähän hölmönmallisesti. Vuorokauden aurinko on aika kiva, se ei vissiin tähän ei nyt tullut, se on tosi tumma tila. Jommassa kummassa Savolaxissa on. Sitten on tietenkin päivän näkymät ja sitten tällainen joku ilta-aurinko. Eli tulee vähän niinku säteet viistosti. Laitoin pikkusen, kun näitä kuvasin, niin laitoin grafiikka-asetuksia vähän paremmaksi, mitä itse pelatus. Mulla on tommonen Nvidian 380 Ti, niin jos mä laitan kaikki ihan tappiin, niin se on 7 ja 80 välillä pyöryy FPS, ja se on liian huono. Niin sitten kun pelailen ja varsinkin tuolla online, niin 165 itse pyrii. No niin, ja tästä tullaan sitten tuohon lähtö- tai maalisuoralle. Ja tästä on sitten tuolla kakkakopilla, eli Golf 2 vedetään, ja tää on sitten näkymää, että tätä vedetään vastakarvaa. Mä ensin luulin, että tää olisi ollut se Fiat niin kuin Request 1, mutta tää olikin Golf, ja ihmettelen mitä on vaikea ajaa, niin on todellakin etuvetoinen auto. Ja näistä 4 autosta, mitä nyt on tarjolla, niin kaikkein vaikea ajettava. Totta kai osaavan käsissä on hyvä, kun se on niin lyhyt. Se saa nopeasti kyllä kääntyä, mutta etuvetoselle tyypillisesti puskee kovasti. Mitä mä tätä itse ajan, niin silleen käsijarrua niin pitämällä ja sitten rattia koko ajan sinne suuntaan kääntämällä, milloin menossa. No tässä jenkit tykkää näistä ovaaleista, niin näitähän pitää olla sitten. Pitää pidä niin kuin nappia pohjassa ja lähde kahville suurin piirtein. No ei, kyllä se täytyy ehkä tehdä vähän vastaheittoa tuohon
jyrkimpää Apex-kohtaa. Ja tällä samalla radalla on sitten tuo kahdeksikko, nyt mennään jo kahdeksikkoon ja samalla radalla totta kai nämä valtakultaiset palkit lähtee pois ja laitetaan sitten derbiä. Ja siinäpä ne radat on sitten tässä varhaisversiossa Wreckfest 2. Nyt mennään sitten jo derbiä tässä kuvakulmassa. Nyt vissiin seurataan tommonen aika kirkkaan punainen oranssi auto. Sen ympärillä pysyy tämä katselukulma. Sitä ei ihan vapaasti pysty lentämään. Että olisiko se sitten sillä haluttu panna, että ei vapaasti voi lentää, että siinä löytyisi tosi nopeasti semmoset avaruuslehmät konekiväärin käsissä. Nämä on semmosia pääsiäiseggejä tähän laittanut ainakin ykkösversioon. No sitten on tämä Testin Play Car. Tää on silmämunolle aika herkkua, kun on valkoinen tää pohja täällä. Oisin nyt minun laittaa jonkun asfalttipinnan tai ruohoa täällä. No mieluummin asfaltti, niin olisi ollut musta. Tässä on varmaan kyllä samoja elementtejä, mitä on Wreckfest 1, mutta tässä nyt koitin ajaa vähän niin kuin ympärissä näkee tuota kenttää, mitä siellä on tarjolla. Surman silmukoita siellä on ja koripalloja, että mennään tuohon tykin suuntaan. Sitten tuommoinen vähän niin kuin vuoristorata. Pääsetkö ajamaan sitä ja sitten oli joku pituushyppyä. Tässä vissiin lennetään tuommoisen pituushyppysysteemin yli. Että ihmekö tänne ei ole pappira niitä renkaita laittamassa. Tämä oikeastaan ainut kaatuva, että renkaa-asema on siniset tolpat. Niitä on sitten sinne laitettu. Niin tämä kenttä toimii nyt tällä hetkellä myös derbikenttänä. Se lukeekin kivasti Early Access tuon takana. Videota kuvatessa tätä videota kuvatessa, niin semmonen kuukauden päivä tämä on nyt ollut. Nyt ollaan niinku huhtikuun. Viimeistä viikkoa lähdetään menemään. Tuohon loppukuvaan halusin näyttää siinä on peliohjelmista löytyy ristikon näppäintä painamalla vasemmalle oikealle, niin siinä kivasti osaa puida nyrkkiä toi kuski ja sitten toinen vissiin näyttää voiton merkkiä. 2 sormea, mutta se nyt ei tullut tuohon minun kuvaukseen, ei tullut niin kovin hyvin esille. Tossa se ajaa tuonne surmanpalloon muistaakseni sen loppuvaiheessa ja ensin pitää noita pituusnumerota vähän särkeä. Me hypätään nyt tuonne koripallosysteemiin, käydään tekemässä kunnon donkkaus. Äänestä päätellen siinä pakoputki lähti irti ja sitten nämä eturenkaat kumit ei ole enää paikalla. Vedetään joko valssella menemään tai sitten vanteella. Joo, ei siinä ainakaan kumit ole enää, paitella vanteella. Niin, tämä huipentumattoman loppukohta. Koitin siihen saada lähikuvaa tästä kuskista. Stikillähän on siinä punaiset haalarit. Nyt se pitäisi näyttää ensin puida nyrkkiä siellä. Se poika jää.